Jyväskylän seudun reserviläisten toimintaan osallistumalla voit olla mukana maanpuolustuksessa ja Suomen turvallisuuden varmistamisessa. Suosituin toimintamuotomme on ammunta. Aloitteleville ampujille tarjoamme opastusta ja laina-aseita. Meillä on ratavuoroja Kuokkalan graniitissa ja ulkoampumaradoilla. Suosituin ampumalajeista on sovellettu reserviläisammunta eli SRA. Perinnetyössä vaalimme Suomen vuosina 1939-1945 käymien sotien ja veteraaniemme perinteitä. Autamme elossa olevia veteraaneja ja heidän leskiään. Osallistumme muistopäiviin, veteraanipäivään ja maanpuolustusjuhliin. Kenttäkelpoisuuttamme kehitämme esimerkiksi marsseilla ja jodoksilla. Järjestämme myös kuntotestejä ja liikuntakursseja. Toimintakyvyn muita osa-alueita voi kehittää esimerkiksi maanpuolustuskoulutus MPK-kursseilla. Valmius- ja varautumistoiminnalla rakennamme yhteiskunnan kriisinkestävyyttä. Järjestämme varautumiskoulutusta ja osallistumme vapaaehtoisen pelastuspalvelun toimintaan omalla valmiusryhmällämme. Jäsenemme toimivat kouluttajina esimerkiksi etsintä- ja kyberturvallisuuskursseilla. Lisätietoja yhdistyksestämme saat sosiaalisesta mediasta ja verkosta osoitteesta jsres.fi.